Linko multa morjens. Tänään purkitellaan pikkasen hunajaa viime kesän viimeisiä, mitkä on ollut sangoissa tai tommosissa isoissa saaveissa, niin niitä on nyt pehmitelty tossa jonkun aikaa ja sitten ne on siirretty tohon mekaaniseen kiteyttämisvehkeeseen eli tommoseen veivaimeen ja niitä on siellä vajaa pari viikkoa pyöritelty rauhalliseen tahtiin ja tänään on sitten se päivä, kun yritetään näitä saada taas purkkiin. Ja tässä on tosiaan niin viime kauden viimeiset hunajat menossa purkkiin, että tarkalleen menee, että riittääkö kesään asti. Ja laitellaan niitä kahteen eri purkkiin. Laitetaan tähän perinteisen 450 gramman purkkiin. Ja sitten mulla on tuolla varastossa niitä 900 gramman läpinäkyviä purkkeja. Niin niihin sitten kans vähän ripsautetaan. Ja tuossa kameran takana on toi sekoitin, sieltä lähtee suoraan tää putki ja se tulee tähän pakkauskoneeseen. Pakkauskone toimii paineilmalla. Tässä on työsylinteri, mikä mä painan polkimen, niin se painaa hunajan purkkiin ja sillä samaa kertaa se imee tuolta säiliöstä taas tänne prässiin uuden satsin. Tää nyt on vähän hidasta tää homma, kun tää on tahmeeta tää kiteytetty hunaja, mutta kyllä se siitä menee ja paineensäädin on mulla tuossa letkussa kans välissä, että saadaan sopiva paine tonne koneeseen, että sinne ei hirveästi tulisi ilmaa tonne hunajaa, koska se ei ole koskaan hyvä, että siellä on kauheasti kuplia. Aina joskus joku kupla tulee, mutta aika vähän. Ja tällä laillahan tää homma käy. Otetaan purkki tohon noin, laitetaan vähän se kallellaan, painetaan liipatimesta, hunaja alkaa sieltä hiljalleen valua purkkiin. Ja niin kuin sanoin, niin tahmeessahan tää on, että kesähunaja on jonkun verran joutuisampaa pakata. Ja kone annostelee sen 450 grammaa muistaakseni aina per purkki. Ja sitten palautetaan tuo työsylinteri ja pikkasen pyöräytetään ja pyyhkästään toi nokka tuohon ja näin se käy. Tässä vielä tommonen lopputulos siitä purkittamisesta, että kyllä se yksi ilmakupla ihan pieni tossa näkyy, mutta kyllä se muuten on tosi siistiä tasalaatusta. Joo, sitten tää kansittaminenhan, tämähän on ihan täysin käsiteltä manuaalista hommaa. Eli tuohonhan tietysti liimailtu ensin tuo tarra tuohon kanteen ja sitten kansi oikeaan asentoon paikalleen ja sitten tästä painellaan muutama kerta näin ja varmistetaan tuosta päältä, että kaikki reunat on hyvin suljettu.